sit tulee jostain, että ei, että liian rohkea ja me saadaan kommenttia ja me saadaan sitä ja me saadaan tätä. Ja toi on tosi yleinen. Jep. Tervetuloa uuden Unipod-jakson pariin. Mä oon Aleksi. Ja mä oon Nikola. Jee! Mistäs me Nikola tänään puhutaan? No kuulkaas ystäväiset, mehän puhutaan koko ajan Talent Attractionista, mutta tällä kertaa me perehdymme siihen, mitä se tarkoittaa työnantajamielikuvassa. Koska kysymys, miksi useat työnantajamielikuva, houkutteluviestintä eli attraction puolen työnantajamielikuva eli ulkopuolinen työnantajamielikuva ei herätä mitään? Ei mitään. Ei tunteita, ei vihaa, ei rakkautta. Ne on niin kuin Noora Nykäsen sanoin vaniljajäätelö. Sen takia mulla on tähän vastaus, että halutaan, että se on tosi turvallista. Aivan. Halutaan, että meidän firman tavallaan, että me ei niin kuin suututeta ketään, ei säikäytetä ketään, ei sanota mitään, että joku voisi tulla sillä, että mitä noi tuolla tekee. Ja halutaan pysyä niin kuin turvassa. Ja sitten niin kuin ehkä on tietty mielikuva tästä meidän yrityksestä, että meillä on tämmöinen niin kuin imago tai tiedätkö tämmöinen niin kuin tietynlainen brändi mukamas kaikkien suomalaisten päässä, että millainen firma toi on, niin sitten me ei voida rikkoa sitä. Ihan, siis valid pointti, mutta ihan super boring. Siis oikeesti. Mä oon ehkä vähän harshia mun mielipiteissä, mutta senhän kaikki tietää jo noin. Ainakin monet tietää. Mutta joo, tuohon sanoisin näin, että ymmärrän yskän ja olen kuullut ton siis, mulla ei tullut sanottua tuossa ekassa jaksossa, mutta taustaa on monesta yrityksestä, on vetänyt rekrymarkkinointi, työnantajamielikuvaa ja rekrytointitiimejä monessa eri maassa. Ja toi on oikeasti aina sama juttu. Okei, meillä on idea ja lähdetään tekemään. Meillä on hyvä videoidea, miten me saadaan X-työnantajaa niin kuin enemmän esille ja enemmän silleen, niin kuin ihmisten silmille, korville ja huulille. Mutta sitten tulee jostain, että ei, että liian rohkea ja me saadaan kommenttia ja me saadaan sitä ja me saadaan tätä. Ja toi on tosi yleinen. Jep. Mutta sitten se ainoa kysymys, mikä tuossa kohtaa mulla tulee, on se, että mitä haittaa niistä on niistä kommenteista, mielipiteistä, asioista, kun se on just se, millä me saadaan karsittua ne hakijat pois, ketä me ei edes haluta meille. Siinä on joku ihme pelko taustalla, että kaikki rupeaa nyt inhoon meidän firmaa ja meidän niin kuin koko business kaatuu nyt tähän, että me suututettiin joku Marko. Älä yleistää. Markot on ihan kivoja. Joo. Hyvä esimerkki. Joo. Mut joo, siis toi on oikeasti tosi paha, niin kun, en mä nyt sano ongelma, mutta semmoinen yleinen tyyli, millä päättäjät on vähän silleen, että no go. Mutta mä nyt rohkaisisin kaikkia, että niin kun, mitä enemmän te oikeasti näytätte sitä, mitä te oikeasti ootte, rehellisesti sanotettuna myöskin, ei pelkästään niitä kauniita korulauseita ja niitä kivoja kiiltokova juttuja, mitä haluaisitte, että olisi, vaan myös ne niin kuin rehellisesti ne asiat, mitä siellä arjessa tapahtuu, sellaistakin asiat, jotka on vähän vaikeita ja jotka on vähän semmoisia, jotka vaatii niin kuin ihmiseltä pientä niin kuin ponnistelua, että nämä tulee tehtyä ja että siellä on se niinku kiire ja vastuu ja mokat ja tiedätkö kaikki. Ei mikään työpaikka ole semmoinen, tiedät sä, että ruusuilla tanssimista koko aikaa. Tai jos on, niin kertokaa, niin mä tuun sinne. Mutta nyt meidän kuulija on tuossa, että mä haluan nyt konkretiaa, että nyt noin vaan hölisee jotain tuommoista ihan ylätasosta. Niin mitä niinku sitten nyt pitäisi oikeasti tehdä tuolla? Niin, no kun ehkä siinä on se, että sanotaan näin, että Talent Attraction puoli, jos me mietitään työnantajamielikuvaa, niin sehän ei ole se niinku, sehän on se periaatteessa se niin sanottu ajatella helppo puoli, että sisäinen työnantajamielikuvahan on iso homma ja sitä pitää oikeasti yrityksissä tehdä ja sitä niin kuin pitää työntekijät tyytyväisenä ja sitä kautta niin kuin sehän rakentuu se koko niin kuin työnantajamielikuva ulospäin.
Ja että pitäkää huoli niistä puskaradioista myöskin. Ja kun työntekijät lähtee, että he puhuu teistä hyvää. Niin se on niinku yksi iso niinku osa. Ja siinä pystytään niinku auttamaan kyllä, niinku, mitä nämä on? Ohjenuoria antaa, tai suuntaviivoja, mutta me tehdään talent attractionia, eli houkuttelua, eli sitä työnantajan mielikuvan rakentamista ulospäin. Ja tässä tulee se konkretia. Jep. Eli monet ajattelee sen, että tämä ulkoinen työnantajan mielikuva on näitä videoita, missä henkilö X on silleen, hei, minä olen Nikola, minä olen ollut täällä 7 vuotta ja ai ettäkö täällä on ollut mukavaa. Ja sitten tulee drone-kuva, missä kuvataan, kun auto ajaa ja täällä on reissutyötä ja sitten tehdään, tiedätkö, X-asiaa ja X-asiaa tai jotain muuta vastaavaa. Tosi hienoja videoita, en sano sitä. Mutta jos se on pelkästään niin se jää aika siihen mauton, hajuton osastolle. Ei vihaa, ei rakkautta, ei mitään. Se on niinku basic video. Niin sanotaanko sillä, että toi on se, mitä niinku 90% löytyy. Niin? Eli jos sulla on semmoinen olo, että no meilläkin pitää nyt olla tämmöistä sisältöä kuin muillakin on, niin ok. Sitten tehdään näin. Jep. Mutta kun tätä voi tehdä myös sillä että se oikeasti tuottaa jo. Joo, ja sitten, että se on monikanavaista. Jep. Et siellä on, hei kuulkaas, kanavia on. Siis se ei niinku rajoitu pelkästään siihen, että meillä on TikTok ja IG-tili ja sitten meillä on metamainontaa, jotka pyörii siellä ehkä linkkarissa jotain. Mutta tähän voi niinku liittää brand ambassador, juttuja, että siellä on niinku työntekijälähettiläitä ja niille oma tiimi, jotka tekee tosi paljon erilaisia asioita. Esimerkiksi niinku viestii omissa kanavissaan ja saa sitä kautta meille niinku hyvää hakijapuolia ja muuta. Se on yksi niinku iso osa. Sitten meillä on rekrytapahtumia, me voidaan jalkautua, me voidaan tehdä tosi paljon myös, muistakaa uskaltakaa tehdä myös face to face, niin sitä harva ei uskalla. Et kyllä videoiden taakse on helppo sanoakin jotain vähän rohkeasti, mutta sitten kun pitäisi lähteä ja näyttää naamansa jossain ja sanoa se sama siellä, niin se on sitten eri juttu. Mutta sitten meillä on tietysti urasivut. Siellä voi tehdä ihan sikana asioita työnantajan mielikuvallisesti, tai jos teillä ei ole urasivuja, niin se on niin kuin hyvä lähtökohta. Mutta sitten meillä on, body, tosi hyvä tapa tuoda esille persoonia, teidän työnantaja, juttuja ja kaikkea siis rohkeasti. Kyllä mä uskon, että tässäkin niin, ihmiset on silleen, että tommosia tyyppejä siellä Purple Unicornin varmaan me, tai sitten todellakin. Jep. Nyt mulla katos ajatus. Sitten, no sano säkin, jos sulla tulee mieleen joku juttu. Mulla on kyllä paljon, mutta mä juttelen sitten tässä monta minuuttia, mutta ota säkin joku. Hakijaviestintä. Ihan sikatärkeä. Yeah. Haluatko kertoa miksi? Haluan. Ja tästä me vähän puhuttiin viime jaksossakin, mutta korostetaan tätä, koska tätä ei voi liikaa korostaa. Mutta tavallaan sun työnhakijat on myös niitä tavallaan sun brändilähettiläitä. Jep. Ja tää menee ihan samalla lailla kuin miten niin kuin ylipäätään kaikki asiakaspalautteet tuolla vaikka ravintoloissa tai kaupoissa. Ihmiset mieluummin antaa sitä huonoa palautetta ja sitten kun tapahtuu jotain hyvää, niin ne niin kuin harvemmin antaa siitä sitä palautetta, mikä on siis tosi harmi. Mutta sama tässä hakija viestinnässä tai hakijoiden antamassa palautteessa, niin jos ne kokee, että ei hitsi, nyt oli kyllä ihan sika huono prosessi. Mua kohdeltiin huonosti hakijana, mulle ei viestitty mitään ja sitten vielä nämä niinku hylkyperusteet on ihan tosi epäreilut tuulesta temmattu. Että valitettavasti et tullut valituksi tähän testiin. Niin, etsimme tyyppiä, jolla oli 5 vuotta kokemusta tästä ja sitten sulla oli se 5 vuotta kokemusta siitä ja sä oot sillä, että mitä helvettiä. niin sä ihan takuu varmasti meet ja levität sanaa sun tuttaville, ehkä somessakin, missä niin kuin yleisön näkyvyys voi olla rajaton, että hei, toi firma hoiti ihan sikahuonosti tämän, ei kannata kenenkään hakea sinne, että ihan kauhea paikka. Että se itse hakee uudestaan. Jep, niin siinä saatetaan niin kuin menettää se, vaikka se olisi johonkin vaikka toiseen rooliin ollut ihan superhyvä tulevaisuudessa. Jep. Ja toi on tosi helppo juttu niin kuin korjata. Niin fiksata. Niin. Mutta kun ei ole aikaa, sitä varten ollaan me. Näin. Mutta tuli mieleen tässä, että toi on ihan sikatärkeä juttu osana tätä ulkoista työnantajamielikuvaa, mutta tuli mieleen tuossa juttu, että kun sanoin monikanavainen ja rupesin luettelemaan TikTok, IG ja Meta, niin unohdin sanoa ne muut kanavat, niin kuin meillä siis on myöskin YouTube, Reddit, on Twitterit, X. Aina sama. Niin, miksei Threads ja niin siis kaikki kanavat, niin
sitten unohdetaan, niinku, että täällä Snapchat, tosi hyvä, niin unohdetaan, että tässä niinku, näiden peruskanavien lisäksi, kun on vähän jumahettu siihen, että ai vitsi, mainonta toimii tässä vähän paremmin kuin tossa, niin sitten unohdetaan, että siellä on 700 muutkin vaihtoehtoa. Jep. Google, niin ihan tosi paljon. Niin näitä on niin kuin hyvä miettiä sen teidänkin hakijapersonan kautta ja työnantajamielikuvan kautta, ketä te oikeasti siis haluatte teille töihin ja rakentaa se strategia niin kuin sitä kautta. Ja siinä me autetaan tosi paljon niin kuin yrityksiä myöskin, koska toi on vaikea kenttä. En mä sano, että toi on helppo, mutta silleen se vaatii vaan ihan sikan työtä, että löydätte sen oikein. Niin. Ja sitten, kun te saatte sen niin kuin korjattua, kaikki nuo asiat, niin sitten pikkuhiljaa toki muistutan, että Talent Attraction työnantajamielikuvassa se ei tule silleen viikossa. Mutta siinä, jos sitä tekee niin kuin strategisesti oikein ja oikeasti myöskin sitoutuu siihen pitkäjänteiseen tekemiseen, niin siinä voi tulla tosi hyviä tuloksia jo puolessa vuodessa tai vuodessa vielä paremmat. Mä sanoisin, että aika lailla silleen, mekin ollaan tehty tollaista työt niin puoli vuotta 6 kuukautta 12 kuukautta, niin sitten näkyy jo ihan hyvin se niin kuin tulos. Kyllä se pitkäjänteisyys siinä näkyy. Kyllä se näkyy niin kuin jo heti niin kuin, sanotaan, että aika nopeasti näkyy siis jotain, mutta silleen, jos haluaa oikeasti niin kuin merkityksellistä niin kuin muutosta, niin sitten pitää kyllä muistaa se pitkäjänteisyys siinä. Kyllä. Joo. Oliko tässä nyt silleen tarpeeksi konkreettista? Tämä oli meidän räntti. Ja mä haluaisin aina, että näissä olisi joku kiva semmoinen loppukaneetti. Niin hashtag Noora Nykänen, kiitos kommentistasi, mutta älkää olko vaniljoita. Just näin. Seuraavaan kertaan.